Ja hyvää päivää rakkaat katsojat ja tervetuloa jälleen kerran uusi vuosi, uusi vampien velokin pariin, jossa mä vähän pohdiskelen ja vaan yleisesti ottaen, että miten mulla itse menee henkilökohtaisesti pelaajana, mikä aina jotain mun katsojia saattaa ehkä kiinnostaa ja samalla vähän niinku funtsin sitä, että mihin mennään seuraavaksi. Ja mä otin tämmöisen provosoivan, onko mammutin vuosi, vampien vuosi otsikon tähän, koska mä alan niin itsekin ihmettelemään sitä, että voisikohan näin olla. Mä muistan, kun mä sanoin, että kun tulee, niin mammutin vuodesta tulee vampien vuosi. edellinen kuukausi ei suoranaisesti näyttänyt siltä, mutta siinä oli se ongelma, että kun edellinen kuukausi alkoi, niin mä olin käytännössä tippunut jo pois playoff-paikasta. Mun olisi pitänyt pelata ne kaksi viimeistä, kaksi Krakenin vuoden kuukautta. Olisi pitänyt pelaa vähän enemmän, vähän paremmin, jos mä olisin halunnut edes haaveilla playoff-paikasta. nyt alkaa kesäkausi, pisteet taas nollaantuu. Ensimmäinen, ensimmäinen tämän standardivuoden kokonainen kausi tulossa. Ja tää on nyt se tilanne, että jos haluaa sinne playoffeihin, niin sinne on mentävä. Ja Mä haluan sinne playoffeihin. Se on ihan selkeä juttu. Mä en ole vielä kertaakaan omalla urallani sinne asti yltänyt. Mä oon ollut kohtuullisen lähellä, noin viiden pisteen päässä parhaimmillaan, vähän alle, ehkä neljän, mutta mä en ole koskaan päässyt sinne asti ja nyt mä niin kuin haluan lähteä tekemään sitä oikeastaan, niin kun, jotta sinne pääsee, niin pitää oikeasti nähdä vaivaa vähän muunkin kuin vaan siihen, että niin istahtaa alas ja pelaa silloin tällöin ladderia ja openia. Mä haluan oikeastaan tehdä tämän video vaan silleen, että niin mä kerron, että mitä mulla on nyt menossa ja mitä mulla on suunnitelmissa. Ja me aloitetaan nyt totta kai siitä asiasta, mikä on vielä tärkeämpi kuin playoffit, vielä tärkeämpi kuin HCT, eli HGG, joka on jo menossa. Öö, Pelit on alkanut. Suomi on pelannut kaksi ottelua. Ollaan 1-1. Mä oon myös henkilökohtaisesti 1-1, joska ne henkilökohtaiset voitot häviät ei niinkään merkkaa nykyään, kun siellä saa pelata tosiaan koko joukkue yhdessä. Ja meillä on ollut tosi tiukat matchit tähän mennessä. Me mentiin Norjaa vastaan 2-3. Voitettiin Chileä vastaan 3-2. Me ollaan tällä hetkellä lohkossa kolmantena, ja nyt on niin, kuin, niin sanotusti todella tiukat paikat todella tiukat paikat siitä, että seuraava matsi Italiaa vastaan merkkaa tosi paljon. Italia on tällä hetkellä lohkossa 2-0. Ne on selkeästi kärjessä. Ne on voittanut niin kuin kaksi maata, jotka me pidettiin itse pahimpina tai parhaimpina vastustajina, eli Norjan ja Japanin, joilla on molemmilla tosi vahva joukkue. Ne näyttää tosi vahvoilta me, niin kuin, meidän pitää tehdä tosi paljon duunia ton viikon eteen, ja se voitto olisi tosi tärkeää tässä. Me aloitetaan, me aloitetaan se työ heti varmaan huomenna. Kufdon palaa tänään Suomeen Texasista. Me aloitetaan varmaan jo heti huomenna koostamaan meille mahdollista lainappia, treenaamaan match ja etsiä, että jos jostain saadaan edkeä siihen. Öö, mä tuun tarkemmin, tarkemmin, palaamaan omassa videosarjassaan taas HGG. -hän. Mä Yritän kovasti ennen Italian matsia saada jonkunnäköistä fiilistelyä sekä siihen Italian matsi että sitten vähän siihen, että mitä meillä kävi Chileen vastaan, koska me tehtiin virheitä siinä pelissä. Ja meidän pitää selkeästi ymmärtää se, että vaikka me voitettiin ja me pelattiin jotkut matsit todella hyvin, niin siellä oli jotain virheitä. Niitä ei saisi tapahtua. Ja meidän pitää tehdä duunia senkin, eteen. Ja sitten meidän totta kai pitää aina vaan panostaa siihen lainappiin, suurin osa kilpahartustoneista on tällä hetkellä, että mitkä pakat sä valitset ja miten sä onnistut valitsemaan ne niin oikeisiin, oikeisiin matseihin. Italian jälkeen meillä on sitten Israel ja Japani. Israel ei ole pärjännyt tällä hetkellä hirveän hyvin. Japani nyt hävisi Italialle, mutta mä en mene niinkään nyt tässä ainakaan noihin matseihin. Ne tulee olemaan tosi paljon sitten siitä kiinni, vaan että miten toi menee Italiaa vastaan ja miten ne pärjää sillä aikaa, kun me pelataan Italiaa vastaan. Ja mä luulen, että siinä Italia, Italian jälkeen voi niinku tehdä jo parempaa katsausta oikeasti lohkoa ja alkaa vähän laskeskelemaan, paljon tulee tarviimaan. Mutta se Italia on nyt se tärkeä, mihin me panostetaan. Sitten jos mennään henkilökohtaiselle tasolle, niin mä nyt vähän katoin sitä, että miltä tämän kuukauden pitäisi näyttää, jos halutaan lähteä varmistelemaan sitä playoff-paikkaa. Eli nyt te kevätsiisoni, joka loppui nyt, joka käsitti viimeiset kolme kuukautta, niin näyttää siltä, että se on 23 tai 24 pistettä, mitkä vaaditaan mikä tarkoittaa sitä, että jos sä haluat olla todella safe, niin sä aloitat tekat kaksi kuukautta silleen, että sä otat top 100 standardiladderista ja voitat toupperin. Silloin sulla on aina yhdeksän pistettä per kuukausi, mikä tarkoittaa, että sä ottaisit 18 pistettä heti alkuun, ja vi viimeisenä kuukautena ei välttämättä esimerkiksi tarvistaa open voittoa ollenkaan. Tai voi riittää pelkkää open voitto tai jotain vastaavaa. Joka tapauksessa niin jos haluaa olla varma, niin toi on se, mihin joka niin kuin kuukausi pitää niin kuin tähdätä. Ja mä lähden hakemaan sitä. Mulla on ollut nyt tänä, tänä vuonna useampia Top 200-finissä. Ei yhtään Top 100, ne on aina jäänyt aika hilkulle. Ne Top 200 finissit on yleensä jossain 120. Mun pitää panostaa siihen enemmän, mun pitää niin kuin, koittaa välttää suolasena pelaamista. Mä aika usein niin kuin, vaan tilttaa ladderissa ja sitten mä saatan niinku tankata useita tuhansia ränkkejä ennen kuin mä tajun ottaa taukoa, ja sitten seuraava päivä menee siihen, että pääsee takaisin siihen, mistä menee edellisenä päivänä. Ja se on semmoinen mä en ole koskaan ollut maailman paras ladder-pelaaja sillä tavalla, että niinku joo mä otan niinku joka kuukautena legendin aika helposti, mutta se, että oikeasti se top 100 vaatii aika omaa mentaliteettia. Mä oon hiljalleen alkanut opetella sitä, mut vielä pitää niinku tehdä töitä se eteen. Öö, mä olin myös laittanut tuohon nyt, että on top 50 wildi. Eli ne julkaisi uuden virallisen Wildi-turnauksen. Siihen pääsee 64 parasta ladder, wildi ladderin pelaajaa tästä kuusta. Mä haluan olla sen 64 joukossa, vaikka mä en edes tiedä kuinka iso turnaus se on, mä en tiedä onko se livenä, onko se, tota, onko se livenä vai onko se netissä, mutta mä haluaisin olla siellä. Ja mä oon myös huomannut sen, että se helpottaa itse, että käy välillä pelaamassa Wildia, koska standard alkaa ahistaa, ahistaa, siis ylipäänsä saman toistaminen ahistaa, niin se, että voi vähän, vähän vaihella sitä ja on joku syy vaihella, että jokainen voitto jokaisessa modessa yhtäkkiä merkkaa jotain niin mä uskon, että se auttaa tosi paljon. Mä en mene vannomaan, että mä pystyn siihen, mä en ole koskaan jaksanut ottaa wildi koska sille ei ole koskaan tehnyt mitään. Minun paras wildi on ehkä viisi. Äh, mä ajattelin, että mä lähden tällä, tällä kuukautena yrittämään, katon miten, miten, se menee, opettele vähän erilaisia juttuja siellä, katsotaan, että tuleeko siitä mitään. Ja jos se ei tule, niin se ei, ole, se ei ole kriittinen, mutta se on semmoinen, mitä mä haluaisin tehdä. Toi Top 100 ja Open Cup voitto on tosi kriittinen ja siitä nyt niin kuin tässä vaiheessa kuuta se Open Cup on tärkeintä. Mä yritän joka päivä osallistua yhteen turnaukseen. Mä en sitten niitä kaikkia, mutta mä yritän sitten niitä aika paljon. Ja haetaan vaan se voitto pois alta. Aletaan sitten katsoa sitä ladder sijoitusta. Mä pelasin jo eilen ensimmäisen. Se meni ihan penki alle. Mulla oli eilen iso niin kuin, Univelka ja muuta, mutta niin kuin, joka, ilta, joka ilta tässä kuussa käyään ainakin kokeilemassa turnausta. Se on nyt niin kuin, selkeä homma. Ainakin siihen asti kunnes voitetaan. Toivottavasti voitetaan nopeasti, niin sitten se olisi hoidettu. Sitten niin kuin ehkä viimeisenä asiana sitten, että kun aina kysellään, että mitä on seuraavia isoja juttuja, niin DreamHack Summer kesäkuussa kesäkuussa Jönköpingissä Ruotsissa. Se on seuraava niin kuin, iso turnaus, missä mä oon varmasti pelaamassa. Mulla on jo varattu, varattu, liput sinne, varattu turnauspaikka. Ja mä tällä hetkellä nyt alan sitten, tai olen alkanut työstämään mahdollisia, mahdollisia tukijoita, koska mulla ei ole tiimiä nyt tolle matkalle. Se ei kaiken kaikkiaan ole hirveän kallis reissu, mutta Totta kai helpottaa, helpottaa köyhää opiskelijaa, jos mä siihen löydän tukia. Ja tällä hetkellä, niin mä en voi siitä vielä sanoa juuta enkä jaata, mä oon keskusteluissa muutaman tahon kanssa ollut asiasta, mutta ö, voi hyvin olla, että on mahdollista taas sitten, että riippuen minkälaiseen diiliin mä mahdollisesti pääsen jonkun niin kuin, y y yhtiön yrityksen kanssa, niin. Voi olla, että on ihan mahdollista, että sen lisäksi voidaan taas kerätä perinteinen Team Vampidumpster-tukijoukko. -tuki, Eli teetetään taas jonkunnäköinen hieno vampidumster t paita johon sitten streamin tukijat voi halutessaan halutessaan ostaa näkyvyyttä omaa nimeään mukaan. Ja keksitään. Mä haluan tällä kertaa, niin kun, viimeksi oli vähän kokeileva, se oli aika niinku. Aika yllättäen, että miten mä laitoin sen pystyyn ja mä en oikein, niin kuin siinä vaiheessa vielä en ollut tehnyt tätä hommaa niin kauan, että tietäisi että mitä kaikkea siitä saa irti, mutta mä yritän tällä kertaa, tällä kertaa hoitaa sen koko reissun paremmin, yritän saada sieltä V-logimateriaalia ulos, mahdollista, mahdollista muuta materiaalia ulos. Sen lisäksi siihen liittyen, jos me saadaan jonkunnäköinen tukikampanja, niin siihen tukikampanjaa voisi erinäköisiä tempauksia liittää mukaan mahdollista, mahdollista turnausta, mahdollista mitä ikinä keksiikään. mutta se on nyt semmoinen, että mä oon tällä hetkellä vielä noiden yrityssponsoreiden kanssa käyn keskusteluja. mikäli mikäli jonkunnäköinen Team kehitetään, niin se varmaan joskus viikon, viikon, päästä aikaisintaan tulee lisätietoa siitä. Joka tapauksessa mä oon tosi innoissani lähössä tonne kävi miten kävi tukien ja muiden kanssa, koska siis tuosta tulee ihan uskomaton, sinne on tosi paljon suomalaisia nyt tulossa, ne on tulossa tosi paljon jengiä ympäri Eurooppaa ja siitä tulee varmaan taas kesän kohokohta tapahtuma, mä en missaisi sitä millään. Tavoitteena on myös lähteä hakemaan sieltä ensimmäistä, ensimmäistä, niin kuin, ensimmäistä Dreamhackia, missä pääsis, pääsis mahdollisesti Swissin päätyyn asti kova duuni nyt tällä hetkellä kaikkien näiden kanssa. Joka tapauksessa siinä oli tämmöiset fiilikset. Se jäänyt nyt nähtäväksi, tuleeko mammutin vuodesta vampien vuosi. Sormet ristissä, koputetaan puuta. Kiitokset kaikille katsojille. Mä tuun palaamaan YouTube-videoiden pariin tässä toivottavasti lähiaikoina. Mulla on HGK-suunnalta tiedossa jo seuraava video, minkä mä teen, mutta mä en ole ehtinyt kuvata sitä. Ja seuraava videosarja sitten ajankohtaisen vampien puolelta tulee käsittelemään jälleen kerran klasseja ja unkorometaa, mutta tällä kertaa aletaan katsoa klasseja yksitellen läpi, että minkä näköisiä arkkityyppejä niissä on pelattavana ja miten ne pärjää metassa, mikä niiden paikka on tällä hetkellä nyt kun alkaa olla dataa dreamhack ja muusta, niin alkaa olla hyvä aika lähteä katsomaan näin kuukauden jälkeen, että miltä se meta näyttää. Ja samalla päästään nauramaan niille mun card review videoille jossa mä olin niin väärässä, niin väärässä kuin voi ihminen olla. Joka tapauksessa, kiitos kaikille katsojille. Me nähdään seuraavan videon parissa ja toivottavasti mun live-streamissä. Jättäkää kommentteihin, mitä mieltä te olette, onko mammutin vuosi, vampien vuosi. Jättäkää, mitä te haluatte nähdä tällä kanavalla tai laittakaa vaikka ihan vaan pelkkää peukkua, jos tykkäsitte siis. Kiitokset kaikille ja seuraavaan videoon.